Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvää. Pientä flunssaa tässä on ollut alkuvuodesta, mutta ei ole nyt enää treenejä haittaa. Ja hyvin mennyt kaikki. Ja tässä ruvetaan kohta valmistautumaan alkukesän kisoihin. Se olisikin ollut jo seuraava kysymys mulle, että minkälainen se vähän on. Mille näyttää kilpailukalenteri? Oletko miten pitkälle suunnitellut tätä vuotta vielä kisoja osalta? En ole vielä ihan lyönyt lukkoa, että missä kilpailen, mutta mahdollisesti toukokuussa niin kilpailen. Siellä on useampi eri kisaa, että Englannissa, Birminghamissa, Slovakiassa oli muistaakseni ensimmäinen kisaa toukokuussa, ja sitten olisi myös New York, Dallas ja Toronto. Ja näistä niin kuin pari kisaa, että saattaa olla, että kallistui ihan niihin Euroopan kisojen puoleen, että Birmingham ja sitten Slovakia, en muista sitä kaupunkia asiaa. Okay, tänään teillä oli meininkinä treeniseminaari ja treeniryhmiä vetää. Palota pikkasen, minkälainen teillä on jaotus siellä tai mitä juttuja menette seminaarissa käydä läpi? Kyllä me ihan käydään tuollaisia ihan treeni- ja ravintoon liittyviä asioita. Tietysti jos joku haluaa kilpailuun liittyviä asioita kysellä, niin vastaillaan tietenkin niihinkin. Että en tiedä, onko tuollaiset sellaisia henkilöitä siinä seminaaria kuulemassa, jotka on suunnitellut kilpailuissa, mutta lähinnä niin kuin treeni- ja ravintoon liittyviä asioita. Seuraavaksi ajattelin itse ihmiset treenalla. Mitä sulla on lihasryhmässä nyt, mitä meidän treenata? No, mietin tuossa, että voisin olkapäitä ottaa ja ojentajia. Niitä ja mahdollisesti sitten vatsaa vähän loppuun. Tällaisia. Tuo ajomatka oli sen verran pitkä, että tehdään nyt semmoinen vähän kevyempi pumppailutreeni tuossa. Tuossa nyt eikö sitä jotain saa aikaiseksi? Tässä vaiheessa jo jälleen kerran kiitoksia. Taitaa olla Jerryllä jo kolmas keikka tänne meille minun muistin mukaan. Tosi hyvin on aina ollut meillä vieraana käytettävissä. Kiitos, että pääsit taas tulla. No, kiitos. Patsu sanoi tähän omalle viitelle. Aivan jäätävässä kunnossa. Järkky. Kohta näettekö se reen? Oho, katsotaan kohta, kun vähän pumppautuu. Eikö ole jäätävä, hä? No, kiitos. Nyt täytyy sanoa, että J.P. kanssa toinen, joka on mun mielestä kovin Suomessa koskaan. Kiitos. Se on jo kova tunnustus. No, se on ihan ehdottomasti. Kyllä. Jerry ei vielä tiedä kisaamisesta. Tänä vuonna kuitenkin kisaa. Kisaan tänä vuonna. Tänä vuonna kuitenkin kisaa. Kyllä. Siinä on apauttia 6 kiloa kisapainosta suurin piirtein tuossa ylimääräistä vaan. Aika hyvä offikunto. Tässä se pysyy melkein syömään. Ei oikeastaan mainittavia tarvitse seurata. Rintasivut. Joo, se on kyllä totta. Jotenkin mulla on oikein aina tietty niin enemmän jumissa. Mä näytän kaikki oikealta puolelta. Ja koska yläkehosta se on parempi, niin näytän. Mutta vasen niin jotenkin se roikkuu paremmin, vaikka mä en tee sillä mitään. En mä usko, että se niin lihasmassassa on eroa, mutta se menee jotenkin jumiin tuo oikein enemmän. Katsotaan kohta, jos sillä on jotain. Joo, katsotaan. Kyllä.
Eli Jerillä on tänään olkapäät ojetaan. Kyllä vaan. Mitä olkapäät tuli tehtyä? Mä otin liskan takaa punnerusta tuossa Smithissä. Sitten otin vipunostoja sivulle käsipainoilla. Ne otin tuolle istulta ja aika niin kuin pumppaamalla ja kevyesti. Ja samaten tuollainen vähän enemmän eristävä liike vielä. Eli tuollainen kylki vinopenkkiä vaste. Yhdellä kädellä? Vaste, joo. Vipunostoja niin kuin yhdellä kädellä. Sellaisen. Kevyt jumppa. Matkustelua takaa. Joo, se on niin pitkä matka oli ajaa kuitenkin tänne. Että jätän tuon olkapään takaosaan nyt tältä viikolta niin kuin selkäpäivää sitten. Ja sitten en ota oikeastaan etuosiakaan ottaa, kun se on vähän pientä kipua tuli viime viikolla olkapää, vasemman olkapään etuosaa penkkipunnerusta tehdessä. Turha vähän lämmittele. Suosittelen, että kannattaa lämmitellä hyvin, varsinkin nyt näin talviaikaan. Täytyy sanoa, onneksi ei päässyt Suomen kisaan. On sun tämmönen vastassa. Ha. Ei mitään jakoi. Kiitos. Joo, ihan, kyllä tämä on ihan kohtuullinen kunto silleen, että tästä on hyvä sitten lähteä pikkusen kiristämään, kun vaan saa pyöräys pysyä. On se pysyy nimenomaan, kun tuosta lähtee, mitä ymmärtää. Uusi talo, tuossa on niin hyviä vinkkejä siihen, joo, niin, ihan niin kuin sanotaan parille kolmelle viimeiselle viikolle. Ja ei ole mitään ihmeellisiä juttuja. En ole vaan sitä kivaa. Niin. Ja ne on aina uuteen hyvää liian isoja muutoksia. Ei se toimi. Sitten se ei ole imeytynyt ja sitten se kukka vähän nestettä, niin ei aina miettinyt sitä, että mikä juttu tämä, että 3-4 päivää, jopa viikko ennen kisoja, niin on ollut paremmassa kunnossa ja sitten siellä lavalla niin ei ihan saa sitä irti, mikä voisi. Mutta sinunkin, niin miksi pitäisi tehdä tuo niin, tuommoinen? Kyllä. Kyllä sen, niin nyt on niin idioottivarmat ohjeet, että ei voi ainakaan mennä pieleen. Tietysti pitää pienellä hyvin vaan. Kyllä, pitää vaan olla kunnossa. Että viikko, kaksi ennen kisoja kun on kunnossa, niin sitten on varmasti vielä lavalla. Ei ole kovin kiire ainakaan. Ei silloin. Ei, jonkun varaa 3 kuukautta. Jatketaan. 12. No, pakko, mä en ole homo, mutta mun on pakko vähän kokeilla tätä vielä. No, istunta vähän. Kumminkin Palaan. Joo. Mä en varaa uusimaa. Joo, ja mä haluan taas tämän maailman.